كمان جمعت يعني. أنا كنا ممكن ندوس يعني أنا مستدري. تما صار من تدرس بعض وصلنا ترس قطعة كان قطعة قور مدكي. هذا القور أنا صار أول أول سنة كي. وسكر بتاع. تما صار ما في يوم عزلة. وبار مستي ما يروح تاني مدكي. ميكس. يقول سيكس بتاع هم كانتوا من القور مدكي مستي قور. Jos sinulla on tänä päivänä tuntuu siltä, että on näitä kuormia sisimmässä ja olemassa elämässä. Monta kertaa meillä varmasti on semmoisiakin hetkiä, että kaikki asiat ei muista sillä tavalla kuin pitäisi uskoa. Ja odotamme, että miten tästä eteenpäin. Mutta tässä laulussa sanotaan nämä sanat. Hän kantaa kuormatkin. Hänen luonaansa rauhan sinäkin. Ja uskon, että tämä rauha, tämä Jumalan rauha, se koskettaa meidän sisintä. Ja se kantaa kaikki kuormat ja poistaa kaikki murheet ja tuskat meidän elämästämme sillä hetkellä. Aivan varmasti se on näin, että hän on kantanut meidän kuormat. Että miksi meillä täytyy monta kertaa näitä kuormia kantaa? Se on aina kysymys monta kertaa meidän elämässä. Miksi? Vain siksi, että silloin vielä yrittää kaikilla tavalla rikkoa meidän elämäämme ja päästä sinä aina sitä ahtaasta portista sisälle ja kolkuttaa, että kuule, älähän minuakaan luota. Mutta taivas elämä on vielä monta kertaa paremmaa meille jokaiselle. Ja hänellä on tarjota meille tänäkin päivänä tässä tilaisuudessa. Tunnen jo tässäkin hetkessä, tässä kun olen teidän edessä, tulee valvomaan Pyhäinen läsnäolo, joka muuttaa elämäni. En tiedä mistä syystä. Olen vaikaa voima mun päällä tällä hetkellä. Tätä sanoa, mikä tuli kohtaa sinuakin. Juuri sinä sinä, että jos sinulla on tuleva näitä murheita ja tuskia, tule Jeesuksen tykö. Anna hänen kautta ne kuormat ja murheet. Seuraa Jeesusta Kristusta. Hän tahtoo tänäkin viikolla kohdata sinua sellaisena kuin sinä olet. Aina niin kuin sanoin tässä alkuvaiheessa, heti alkupuheessani, että tämä vuosi tuo tullessaan jotakin uutta, jos me odotamme häneltä aivan isältä sitä todellista elämää, sitä todellista rakkauden elämää. Antaa rakkaudessa jakaa tänäkin iltana juuri sitä, mitä sinä tarvitset tänä iltana. Mä uskon, että meillä jokaisella on sellaisia hetkiä, että tunnetaan, että se silloin viittää jollakin tavalla. Riistää meidän elämästä sen osa, mikä on hyvin tärkeä, se on Jumalan rakkaus. Ja toivon, että tässäkin tilaisuudessa Jumalan Pyhä Henki saisi koskettaa sinua sillä tavalla, että tiedät, että olet Jumalan lapsi. Että se ei ole tuolla ylhäällä jossakin tiedossa. Tämä ajatusmaailmassa, että kyllä minä tästä eteenpäin, että onhan minä Jumalan lapsi. Ei tällä tavalla. Silloin minä olen hyvin äkkiä sanonut, että en sinä uskomaan olekaan. Että se elämä, mikä sinussa on, että jätä se kaikki tolun pois. Mutta kun Pyhä Henki kohtaa, halleluja, se rakkauden Jumalan Pyhä Hengen voima, mitä kokemaan uudestaan elämässään, se riistää sitä saatanan vallan meidän elämässämme. Ja toivon, että tässäkin tilaisuudessa on sellainen hetki, että saamme uudistaa matkaliikkoja taivastielle uudelleen ja uudelleen. Ja pyrkiä siihen, että Pyhä Henki saa koskettaa meidän elämäämme sillä tavalla, että me tiedämme, että me olemme Jumalan lapsia. Koska Jumalan Pyhä Henki tahtoo meidän kanssa puhua ja keskustella kotioloissakin. Ja keskustella meidän kanssamme. Mutta hän ei pääse keskustelemaan meidän kanssamme, jos se sisimmässä asuu Pyhä Henki. Sen on kokenut joskus omassakin elämässä, kun on kaikenlaisia turhuuksia ja murheita ollut elämässä, niin on kokenut sitä, että ei aina se Pyhä Henki tahdokkaan puhua meille. Eikä minun. Mutta aina kun olen mennyt uudelleen ristijuhlille ja poistunut siellä sänkymin vieressä, niin sanon, Jumala, minä tahdon sinun kanssasi ja keskustella. Sinä olet minun taivaan nimi, isäni.
Ja meidän tarvitsee olla sinne lähes yhdessä, niin taas on ottanut toimimaan. Ja tällä tavalla meidän tuleekin pyrkiä Jumalan lähelle sillä tavalla, että se tulee todelliseksi isäksi. Että se voi vaan tiedossa siellä, että jossakin on tuolla taivaassa isä meillä. Vaan että se tulee meidän sydämeen asumaan sillä tavalla, että se pintyy sitten pyhähenkilön kautta. Ja tähän saa koskettaa meitä ja keskustella meidän kanssamme arkielämissäkin. Silloin meillä on tieto, että halleluja, minulla on pyhähenki matkassa. Tapahtuu mitä tahansa tuolla maailmassa, niin se ei minua liikuta. Sillä minulla on pyhähenki ja Jumalan rakkaus sinun elämässäni toimii. Ja silloin se toimii aivan varmasti, että meillä on tällainen ajatus maailmassa. Siitä näin, ja nyt me laulamme uudelleen taas sen laulun, ja se on Jumalan viettänyt kuohon, mikä luema se on tuossa lapussa pieni hetki. Se on 236.